viimeinen ralli tälle kautta alkaa, että tällainen yleisöpyöritys kärkeä, että saadaan tästä löysän pois ja meitä pätkille sitten tästä tunnin päästä, mutta ei mitään, ihan kiva. Tuodaan vähän niin kuin yleisölle lähelle, tätä ei tarvitse mennä mettään. Täällä ei tarvitse rämpiä missään rämeikössä. Tänne voi tulla perheen kanssa ja lastenvaunujen kanssa. Moni ihmettelee, miten tämä on mahdollista, koska tämä on ensimmäinen Suomessa toteutettu kaupan aukioloaikana kaupan parkkipaikalla. Toivottavasti extempore-porukkaa tulee kattoon. Täällä on tosi hieno meininki, niin ihan mahtavaa. Voi käydä kahvilla Ideaparkissa ja välillä syömässä, niin mikäs tän hienompaa. Aika erikoinen, kun koittanut yleensä pysyä sillä pyörät maassa. Ainakin autolla. Hienoahan se oli, kun oli paljon ihmisiä, että mettässä ei niinkään kerkeä katsomaan. Että oli kiva, että oli ihmisiä paikalle tullut. Tämä on hieno, kun tuodaan tämmöiseen paikkaan, niin että yleisö pääsee kauppakeskuksen yhteydessä katsomaan tämmöistä tapahtumaa. Varmasti tuun uudestaan.